Helsingissä liikkuu viranomaislähteiden mukaan jopa 100-150 vaarallisen nuoren joukko. Afrikasta ja Lähi-idästä tulleiden maahanmuuttajien integraatio on epäonnistunut kaikissa länsimaissa. Rikollisuus on pidemmällä aikavälillä laskenut. He ovat valmiita käyttämään raakaakin väkivaltaa sattumanvaraisesti. Jengiytyminen, syrjäytyminen, yliedustus rikostilastoissa ei ole uusi ilmiö eikä suomalainen erityisilmiö. Tällainen paapominen vain pahentaa asiaa. Suomi on Ruotsin tiellä ja kehitys noudattaa tuttua kaavaa. Sen kerran kun perussuomalaiset ovat olleet hallituksessa, niin teillähän oli tietyllä tavalla mahdollisuus sitten puuttua siihen teidän kutsumaan haitalliseen maahanmuuttoon. Sisäministeri vakuuttelee, että tilanne on meillä parempi kuin Ruotsissa. Totta kai se on parempi, koska ongelmaryhmät ovat meillä pienempiä kuin Ruotsissa. Nyt rajat ovat enemmän kiinni kuin ovat koskaan olleet sotien jälkeisessä Suomessa. Toisaalta Suomi ei irroittautunut kansainvälisistä sopimuksista. Me olemme siellä, missä Ruotsi oli 15 vuotta sitten. Ruotsi on nyt siellä, missä me olemme 15 vuoden kuluttua. Yksi keskeinen keino sille, miten ennaltaehkäistään rikollisuutta, ihmisten pahoinvointia, on se, että tehdään sekoittavaa asuntopolitiikkaa. Mitä ne korjaavat toimet ovat? Miksi niitä ei oteta käyttöön? Tai jos ne ovat käytössä, miksi ne eivät tuota tulosta? Rakennetaan asuntoja niin, että erilaisilla alueilla asuu erilaisia ihmisiä. Ihmiset kohtaavat päivittäin toisiaan. Perussuomalaiset viimeksi Helsingissä ovat vastustaneet tätä, eivätkä lähteneet mukaan asumisen ja maankäytön ohjelmaan. Ihmettelen kuitenkin, että mikäli maailman tasa-arvoisimmat ja anteliaimmat hyvinvointiyhteiskunnat, Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, eivät kykene korjaamaan näitä ongelmia, niin minkälaisessa mikä maassa ja millaisin resurssein te kuvittelette sen tekevänne? Olen hieman huolissani siitä, että joskus aikanaan vielä puhuttiin perussuomalaisista puolueena, joka on pienen ihmisen asialla. Ei tunnu olevan enää. Ei kelpaa kohtuuhintaiset asunnot, ei kelpaa toimeentulotuen koronalisä, koska jossain tapauksessa siitä tuesta jokin saattaisi myös mennä maahanmuuttajille. Tämä on kylmäävää politiikkaa kaikkinensa. Sisäministeri on nyt sanonut kahdesti, että tehokkain tapa ehkäistä syrjäytymistä on harjoittaa sosiaalista sekoittamista. Eli asuttaa maahanmuuttajia veronmaksajien rahalla kalliille asuinalueille. Ministeri Ohisalo, tätähän Helsinki on tehnyt jo vuosikausia. Silti Suomi on Ruotsin ohella OECD:n suurimpia epäonnistujia kotouttamisessa. Silti koulut ja asuinalueet eriytyvät. Silti maahanmuuttajien työllisyysaste on surkea. Silti yli puolet pääkaupunkiseudun toimeentulotukiasiakkaista on maahanmuuttajia. Juha Mäenpää, minkälainen nuorisojengiongelma Suomessa on? No, tämä on täällä Helsingissä erityisesti nyt viime aikoina päässyt riistäytymään käsistä ja tämä on vakava ongelma. Minkälaisia on hallituksen vastaukset? Mitä tarvitsisi nyt niin kuin tehdä? Hallituksen vastaukset olivat ihan ympäri pyöreätä, samaa jargonia, mitä ovat aikaisemminkin hallitukset toistaneet. No mikä sun ajatus siitä on? Mitä tarvitsisi tehdä tälle ongelmalle? No tähän pitää puuttua vakavasti ja estää tällainen samanlainen maahanmuutto, mitä Suomeen on vuosia jo tullut. Sä puhuit tuolla kyselytunnilla paapomisesta, niin onko se ikävästi sanottu ja mitä sillä tarkoitit? No siis sillä tarkoitetaan sitä, että ei myönnetä sitä ongelmaa. Puhutaan vaan kaikista yhteisistä kivoista, peli- ja ruoanlaittohetkistä ja yhteistä hyvästä ja tehdään näin ja näin. Ja ei tämä niin kuin johda mihinkään. Tätä on toistettu jo monta vuotta. Riikka Purra, mitä sä luulet, käykö Suomelle samoin kuin Ruotsille? Tämä on minun kotimaani. Tietysti toivon, että Suomi päättää tehdä sellaista maahanmuuttopolitiikkaa, että me vältymme näiltä Ruotsin ongelmilta, mutta toistaiseksi siitä ei ole minkäänlaisia esimerkkejä eikä todisteita. Päinvastoin tämä hallitus tuntuu haluavan entistä liberaalimpaa maahanmuuttopolitiikkaa. Minkälaista se liberaali maahanmuuttopolitiikka on? Jopa näissä oloissa, kun ihmisten liikkuminen on hyvin paljon vähäisempää kuin tavallisesti ja meillä on valtava taloudellinen kriisi terveydenhuollon ja epidemian leviämisen vuoksi, niin jopa tässä tilanteessa hallitus pyrkii pienin
teoin vaikuttamaan siihen, että meillä esimerkiksi laittomasta maassa oleskelusta tehtäisiin laillista, korostamaan nimenomaan kaikkia sellaisia piirteitä, jotka perussuomalaisten mielestä ovat negatiivisia, joihin nimenomaan tällaisessa tilanteessa pitäisi ehdottomasti puuttua. Niin mitä se sitten on silloin, kun elämme niin sanottuja normaaleita aikoja? No saitteko te vastauksia Ohisalolta? Mä oon kysynyt tämän kysymyksen aikaisemmin, mutta kysyn sen kuitenkin uudelleen. Ohisalo vastaa omanlaisiaan vastauksia meidän kysymyksiimme. Hänellä on täysin mahdotonta ilmeisesti poliittisen ideologian ja oman agendansa vuoksi myöntää sitä, että meillä on ongelma maahanmuuton kanssa. Meillä on ongelma maahanmuuttopolitiikan kanssa. Hän kiertelee näitä asioita, esittää ongelman syyksi syrjäytymistä tai koronaa tai rasismia tai perussuomalaisia, mitä ikinä. Hän ei suostu edes niin kuin keskustelemaan siitä, että kysymys olisi maahanmuutosta. Onko rasismia sanoa ääneen, että näissä maahanmuuttojengeissä monet on maahanmuuttajia tai maahanmuuttajataustaisia lapsia ja nuoria? Vihreiden ja vasemmistopoliitikoiden mielestä kaikki negatiivinen, mikä liittyy maahanmuuttoon tai ulkomaalaisiin, on rasismia, mutta tietenkään itse en ole samaa mieltä. Kannatan sitä, että tarkastelemme todellisuutta ja faktoja. Mari Rantanen. Tuossa kyselytunnilla huomasin, että ministerit ja varsinkin Ohisalo ovat tosi huolissaan leimaamisesta, siitä, että kielellä leimataan maahanmuuttajia ja varsinkin nuoria. Mitä sä ajattelet? No lähtökohtaisesti kysymyshän ei ole leimaamisesta, vaan kysymys on siitä, että halutaan tunnistaa ja tunnustaa ongelma, mutta senhän itse asiassa ministeri Ohisalo muun muassa jättää tekemättä. No mikä hänen omat tapansa vastata kysymyksiin on? No hän lähtökohtaisesti lähtee siitä, että jos ylipäätänsä maahanmuuton ongelmista puhutaan, niin se on aina tuntuu olevan rasismia Ohisalon mielestä. Kysymys on puhtaasti siitä, että jos meillä on ongelma, niin kyllä kai ongelmista pitää voida puhua ja ne pitää voida tunnistaa, koska ei niihin voida puuttua muutoin, jos ei me ymmärretä, mistä on kysymys. No mistä tässä on kysymys? Sä oot poliisi. Mitä Helsingissä tapahtuu? Miten tilanne on muuttunut? No meillähän on samanlainen tie kuin Ruotsissa, että kun tietylle alueelle tietyistä lähtömaista alkaa kerääntyä paljon ihmisiä, niin me nähdään, että se integraatio on epäonnistunut muuallakin. Ja siinä kohtaa, kun porukkaa alkaa olla paljon, niin he hakeutuvat toistensa joukkoihin ja sillä tavalla nämä nuorisojengit muodostuu. Ja sitten taas toisaalta, jos katsotaan Ruotsiin, niin tällä samalla tavalla sielläkin alkoi, että alkoi olemaan nuorisojengejä, kun he kasvoivat, niin heistä tuli tämmöisiä rikollisjengejä. Et siinä mielessä me ollaan täysin vastaavassa tilanteessa nyt kuin Ruotsi 15 vuotta sitten.